Saattiin kaksi. Minä jään vahtimaan. Toinen uipi tuolla vähän kauempana. Ammunko sitä vielä? Sain. Joo, elikkä tuossa 12 aikaa lähdettiin konttailemaan ja ryömimään kohta tätä ruokintapaikkaa. Tähän rantaan ja ryömittiin ja kontattiin semmoset parisattaa metriä, tuolla oli niin avonta maasta, että ei oikein lähelle päästy ja lintuja oli niin paljon, niin piti tuota kauempaa kokeilla ampua. Ja kyllähän siihen yksi saattiin saalliksi kuitenkin. Matka oli tosiaan melko pitkä, kun ammuttiin. Ei oikein sihtikkä ollut kohilla, onpahan toi jotain. Sitten tuli hiljasta tässä pari tuntia, katseltiin ja mitään ei näkynyt, niin lähdettiin tonne veneellä soutamaan yhtä kaislikkoa tuolla. Ja sieltähän sitten saatti 4 sorsaa saalliksi. No niin, just tulin passiin, mutta tämä ei oikein mallikkaasti alkanut, kun ajatuksissani tuolta kävelin, niin kahto, että ei parhaana 40 metrin päässä 2 sorsaa. Siinä oli sitten vielä yksi erille, niin 3 lähti, kun en hoksannut siihen mennessä kahto, kun niitä ei ole aikaisemmin aina siinä ollut, kun ne on ollut täällä toisella laajalla. Kahtelin vaan tuonne muita lintuja kauemmaksi, niin olisi pikkusen nähnyt, niin olisi hyvällä turvalla päässyt niitä jo ampumaan. Olisi pikkusen varovammin vaan mennyt. Sitten kävelin tuohon, niin 2 tavvia pomppasi 10 metrin päästä, mutta jätin jo ne ampumatta. Että en nyt ampunut, kun ne 3 sorssaa meni ja laskivat tuonne 300 metrin päähän. Otellaan niitä takaisinpäin. Olisi ollut isoja sorssia, mutta menin niin varomattomaksi, ettei hoksannut siihen kahtoon. Siinä se olisi. Iltainen on ensimmäinen tulo. Uimalla tuota tulivat ja osaa vaan lentää takaisin tuli. Lain pohtautellaan sieltä uudelleen. Tämä ei nyt ampunut ollenkaan, niin tosiaan on ampunut monen kertaa. No niin, tuossa yhden sorsan pääsin pämmäyttämään, kun montakohan niitä tulikka vetteen lenttoisten sattuna. Ja äsken kasahti suoraan tuohon parvia, ne vähän aikaa siinä kahteli 50 metrin päässä ja rupesi tulleen lähemmäksi. Niin otin tuohon hyvälle paikalle ja vetteen yhden ja toisella laakella lennosta putosi, mutta sitten ei enää lenttoon sattuna. Niin ja nyt niin 3 sorsaa kelluu, niin pikkusen meinaa tuulen mukaan lähteä poispäin, mutta pitää seurata nyt, että aina missä ne mennään, ja sitten kun alkaa näyttää siltä, niin lähtee veneellä hakemaan. Paksu on tuossa ihan rannassa ja yksi on tuolla vähän kauempana, se mikä ekana niin tuulen mukana menossa, niin voi olla, että pitää kohta lähteä veneellä hakemaan. Eihän tuo vielä on yksi kovin kaukana.
kyllähän se on semmonen homma, että kamat kanssa ja lähette, että nyt 5 sorsaa on tullut, että vielä näkyvyyttä olisi, mutta että veneen hakemaan ja noutomaan linnut, että kyllä tämä tälle illalle riittää, että ei sitä ihan mahdottomaa. Tosiaan tuohon menin tuohon niemekkeeseen passa, että jos ylilentäisin, niin siihen tuli parinkymmenen metrin päähän 3 vai 4, kun siihen tuli niin 2, minä sitä ammuin. Venneessä vielä jos yli tullut, niin voipi pämmäyttä, mutta nyt lähden passista poikkeen. Kyllä tämä mulle riitti kuin 5 kummihin, niin vielähän tässä varmaan 1,5 tuntia näkisi jotain, mutta antaahan loppuun ja tulla rauhassa syömään. Missä se on? Kahden ehtimässä. Hyvä, tuo tänne. No niin, just sä kävin viemässä ruokkaa tuohon lisää ja kello on nytten 8:30. Odotellaan, joskus sitä joku sorsa lentäisi ja tulisi tuohon noin, että on siellä nyt kummihin käynyt, mutta mutta saa nähdä, tuleeko tänne. Sää on ihan ok, tämmönen puolipilvinen ja tuuleksi jotain 3-4 metrin luokka. Sää pitäisi olla ihan hyvä, ettei pitäisi. Niin, 2 sorsaa istuu tuolla 200 metrin päässä muralla, niin katsotaan, päästäänkö sitä kivärillä ampuun. Se on tuota, siinä on ruokinta, mutta on ruokinnalla sivulla eikä ruokinnalla näkönyt liikettä, niin siinä saattaisi olla kyllä ruokinnalla, mutta otetaan riskiä kokkiin on tuonne, että no niin, piti vielä tulla varmistamaan, kun kameralla saanut selvä, että minä näin sen kellahtavan ja rupesin sitten seuraamaan niitä muita, mutta kahtui, että jäähän se tuohon. Ja siellä aina he minun mielestä kiikarilla katsottu, niin tietysti vähän usko, mutta minun mielestä siellä kellot tuon muralla ei ollut mahalle. Että ei ollut kunnon 2 lintua, että ei onneksi lähtenyt ruokinnalta 10 sortsa. Että ihan onnistunut suoritus, kun toinen he saattiin. Telekki siellä vielä uiskentelee, mutta itse annettaa uja, että ihan tämä oli. Tämä oli hyvä suoritus. Ampumamatka 200 metriä. Kyllä. Nyt iltalennulle itsessään passaa. Vikkat se oli. Oli. Ammu perkele! Katsojille kommentit. Perkele. Käy vähän kahtoon, jäikö se minne. Siinäpä se iltalennon tulos, että
Toinen ammuttiin kivvarilla 200 metriä. Sitten sieltä yksi sorsa tuli vastellen, niin siellä lähti kaartumaan, niin kahdesti ammun, niin sillä toisella sitten putosi. Että ihan hyvä saalis. Ja tosiaan tällä paikalla koetti ihan uusi elämys, kun siinä majavan vierailin. Meille hänttäilöi ja kaksi kertaa kävi 30 metrin päässä. Ja siinä pyörittänyt kyllä ellessäni nähnyt yhtään majavan kapulaa, enkä majavaa, enkä mitään majavan viittaavaa tämmössä lahukassa. Mutta kertoisa näkyy ensimmäinen. Sitä sinä sitten vähän kytisteltä, että se tulisi ihan lähelle, kun tuommoinen matala, niin ammuttaisi, mutta ei se tullut, se hoksasi vissiin meidän. No niin, siellä olisi kolme haapannaa kahden sapperin päässä. Kokkela on varsin kivärillä ampui jäävikö. Aluksi me lähti ensin kivvärillä pari sata metriä, mutta ne lähti uimaan ja huomattiin, että nehän tullut tänne, niin outeltiin niitä sitten siinä aikamme. Niinhän ne tuli ja lopulta päästiin päässä, että hyvin meni.